Hello, hyvää iltapäivää täältä Portsista. Janne aloittaa nytten live-video draamanäyttelijätyöopinnoista. Täällä onkin muutamia jo liittynyt seuraani. Tosiaankin ollaan täällä keskellä kallioa, kolmannella linjalla. Tuossa on toi Hakaniemen metro ihan kulman takana. Täytyy sanoa, että tää onkin mun ensimmäinen tämmönen Instagram live-video ja aika jännää. En oikein tiennyt, että mitä odottaa, että kun tässä näkyy nyt tää oma naama vaan, että siellä sitten on teitä kaikkia ihania ihmisiä. Hei. Mä vähän voin liikotella tätä kännykkää kans. Meillä on tämmönen ihana sohva täällä meidän pääharjoitussalissa. Ja täällä saa sitten välillä aina makoilla. Ei tää ole ihan kauheasti tuu Ollille terveisiä. Makoiltuuko ollaan aina työn touhussa, mutta sohva löytyy. Joo, mä voin tässä ehkä vähän kävellä, niin tulee vähän tällaista jännää aktiviteettia tähän alkuun. Eli tässä on tää meidän pääsali, missä me maanantaista perjantaihin harjoitellaan ja tehdään erilaisia teatterinäyttelijän työharjoituksia. Ja tuosta näkyy toi sisäpiha. Yläkerrassa on kuvataideopiskelijat. Muuten me ollaan täällä ihan keskenämme aina. Et se on ollut ihan valtavan ihanaa, että meillä on nää kauniit valosat avarattilat täällä Helsingin keskustassa, missä meillä on tää aivan ihana porukka, jonka kanssa saa oppia näyttelijän työstä vuoden ajan. Ja tosiaankin nämä opinnot alkaa elokuun puolessa välissä. Kello 9–14 on opintoja ja ruokailu on kello 11–12 tuolla päärakennuksessa Kirstinkadulla. Niin tässä sitten saadaan tämmönen kiva happihyppely tähän väliin. Ja mä voisin ehkä itsestäni tässä kertoa, kun just puhuttiin tuossa koulukavereiden kanssa ruokatauolla, että mikä ihmisiä ylipäätään kiinnostaa, mitä sua kiinnostaa. Kiinnostaa kuulla opiskelusta ylipäätänsä, jos olet miettimässä he on tulemista, niin kyllähän ne henkilökohtaiset tarinat on itseäkin kiinnostaa kovasti, että sit mitä sieltä nettisivulta ja vihkosesta löytyy, niin ihan sitä kaikkea ei sitten löydykään sieltä. Ja sinne saa heitellä niitä kysymyksiäkin sitten sinne sekaan. Ja voidaan tuossa loppupuolellakin sitten pitää enemmän kysymyksiin painottunut tuokio. Mutta jos tulee jotain mieleen, mistä haluaisit, että mä nyt kerron erityisesti sulle just, niin laita sinne kommenttikenttään vaan sitten viestiä. Mut mun nimi on Janne Heikkilä ja tässä laskeskelin, että elokuussa aloitettiin täällä opinnot täällä Portsissa, niin puolisen vuotta tässä nytten ollaan sitten menty eteenpäin ja tuntuu, että tosi paljon ollaankin menty eteenpäin. Et on aina hyvä välillä miettiä, pohtia, mitä kaikkea sitä on oppinut ja miten on edistynyt. Niin kun mä aloitin tämän koulutuksen, niin mulla oli mielessä se isoimpana aika pitkään siinä syksyllä, että mä haluan tutkia, että mitä mä haluan, missä muodossa se on, mitä mä haluan, miltä se tuntuu, mitä mä teen. Ja
Ja tota, meillä elokuussa aloitettiin improlla, tehtiin paljon leikkejä, liikettä. Tiistaisin me käytiin aina Petran, meidän pääopettajan tai yhden kolmesta opettajista niin kanssa juoksulenkillä. Aloitettiin aina aamu sille ja sitten venyteltiin tähän jooga, tehtiin joogaliikkeitä sen jälkeen ja löydettiin sitä kehoa, että miltä se oma keho tuntuu ja miltä tuntuu olla siinä omassa kehossa. Ja syksyn alussa niin tuli paljon sellaisia harjoituksia, ohjeita, vinkkejä, mihin ei välttämättä aina sitten palata aina enää vuoden aikana, mutta paljon on sitten opiskelijan vastuulla itse kanssa, että miten paljon haluaa sitten itseensä kehittää. Että täällähän kannustetaan jatkamaan vapaaehtoisesti kello 14-16 opiskeluja, harjoitteluja virallisen opetuksen jälkeen. Ja täällä tiloissa saa tosiaankin kello 20 asti olla, joka päivä maanantaista perjantaihin. Mikä on mun mielestä ihan mahtavaa, että täällä melkein niin kuin about Helsingin keskustassa on tällainen upea tila, missä voi treenata näyttelijäksi ja tehdä puheharjoituksia ja liikeharjoituksia ja tanssia ja treenata tekstejä, vaikka mitä. Joo, mä olin ehkä kertomassa itsestäni, että mä menin vähän haarapoluille. Joo, mä vähän toistelen. Voitko tallentaa tämän liven jonnekin kohokohtiin, että sen voisi katsoa jälkikäteen? Hyvä kysymys. Mitenköhän se sitten tallennetaan? Mitähän mä painan? Mä painan tosta. Okei, tosta ei tapahtunut mitään. Voisiko joku neuvoa, miten tämän saa tallennettua? Nyt meni pimeäksi. Joo, nyt lähti kamera. Tosta ei ainakaan tapahtunut mitään. Onnistuuko se jälkikäteen? Aivan. Niin, hyvä kysymys. Onnistuuko se sitten jälkikäteen? Osaako joku sanoa? Että ehkä tämä tallentuu sitten. Ehkä joku asiaan perehtynyt osaa neuvoa. Veikkaan. Selina veikkaa näin. Ehkä me mennään tällä Selinan veikkauksella. Vahva veikkaus, musta tuntuu. Joo, mulla tulee mieleen se, jälkikäteen. No niin, siellä Aino tota, kiitos, Aino tiesi. Joo, jälkikäteen sen voi tallentaa. No niin, hyvä. No niin, Selina on hyvä veikkailee, joo. Mäkin on hyvä veikkailee tunnepohjalta paljon tota, liikkeellä. Mulla tulee siis tietysti mieleen se sellainen, eikö 2000-luvulla ollut semmoinen joku chattiohjelma TV:ssä, missä kauhean myötähäpeä tuli, kun se juontaja parka siellä 6 tuntia yötä myöten, niin puhuu vaan itsekseen sille kameralle ja sitten siellä sai aina arvata jotain sanoja. Joo, mutta ehkä mun pitäisi sitten keskittyä tähän opiskeluun, mutta harhapolut on kyllä mukavia. Mä mietin, että katoks mä nyt tonne kameraan vai sit katoks mä tähän. Ehkä mä katon tonne kameraan ja sit tähän vähän vaihtelua. Joo, tänne huomaan, että liittyy uusia ihmisiä koko aika, niin mä voin varmaan vähän tässä toistella itseäni. Eli mä oon Janne Heikkilä ja mä aloitin täällä Heolla opiskeleen draamaa ja näyttelijän työtä elokuussa ja tässä on nyt puoli vuotta mennyt ja ne, jotka tässä nyt kuuntelee minua jatkuvasti, niin ehkä tämä on sitten toistoa, mutta tehdään vähän jotain uutta tänne. Ehkä mä vähän liikun tässä samalla, niin näette samalla, sit kun tämä kuitenkin aina kiinnostaa, tämä opiskelutila. Olen ollut tyytyväinen, on ollut ihanaa aikaa. Tämä on ollut tämmöinen niin oikea turvasatama, mihin tulla päivittäin. Et välillä iltaisin ja öisin on ollut tosi maattamaton olo, että kun on vaan odottanut, että pääsee kouluun taas opiskeleen aamulla, kun täällä on niin kivaa ollut. Ja samaan hengenvetoon tietenkin tarvii sanoa, että jos kivaa, niin jotain pahaakin, että kyllähän elämään mahtuu vastoinkäymisiä ja myötäkäymisiä, myötämäkeä ja alamäkeä. Että kaikenlaisia tunteita tulee kyllä pintaan tässä näyttelijän työn opiskelussa, että niin, niitä tulee ainakin itsellä on tullut paljon kaikkea triggeröitymisiä ja vanhoja juttuja mieleen sitten
ja niistä sitten ammennetaankin. Hei, sieltä tuli ihana kysymys, joo. Minkä kokoiset opiskeluryhmät draamassa on HEOssa? Joo, meillä on about this 23 opiskelijaa täällä. Toki ei ole joka päivä 23 opiskelijaa, mutta taisi olla jopa 23 tuossa syksyllä. Välillä saattaa olla alle 20kin sitten, jos joku on kipeä tai muuten. Mutta kyllä täällä niin kuin mun mielestä on hyvin tilaa 20-30kin ollut, että tehdään kuitenkin näissä kolmessa eri tilassa välillä, että jakaannutaan pienryhmiin, että ei olla aina sitten kaikki tässä näin. Ai ihanaa, sieltä tuli Janne Otpes, siellä on näköjään opiskelijakaverilta tuli tollainen. Ihanaa, joo, tunnisti sieltä Sinimaria. Ei, vaikka ei enää tuosta nimestä, mitäs toi, joo, R-I-A-C, ei ihan heti arvaisi, että on Sinimaria. Sen puolesta, jos ei tietäisi. Joo, mutta tässä on tosiaankin tämä meidän opiskelusali. Meillä on kolme opettajaa, Petra, meillä on maanantaisin ja tiistaisin, sitten meillä on Anita keskiviikkoisin ja torstaisin, ja Markus on meillä yleensä perjantaisin. Niissäkin saattaa olla vähän vaihteluita välillä. Petran kanssa mä teinkin tommosia muistiinpanojakin, mutta ehkä mä yritän nyt muistaa ulkoa. Petran kanssa ollaan tosi monimuotoisesti menty näyttelijän työtä läpi tässä puolen vuoden aikana. Ollaan improiltu, ollaan opeteltu monologia, lyhyitä dialogipätkiä. Ollaan tehty paljon puheharjoituksia, liikeharjoituksia, ääniharjoituksia. Kehon löytämistä, kehon mieliyhteyden löytämistä, yhteyttä itseen nimenomaan ja yhteyttä toiseen vastanäyttelijään ja ryhmään ja tilaan, yhteyttä tunteisiin, ajatuksiin. Joo, ja sitten ollaan käsitelty teoriaa, eri teatterin tyylilajeja aika paljon kanssa. Mutta sitä, mistä mä oon tykännyt tässä opiskelussa HEOssa, että täällä ollaan tosi paljon, kun täällä ei ole niin kuin pulpetteja, että täällä on tämä ihana pehmeä lattia, niin täällä mulla on semmoinen oma viltti, minkä päällä mä aina usein makoilen sitten aamulla. Ja hei, tää on aika kiva kuvakulma. Mulla tulee ihan mieleen kuin Madonnan musiikkivideo. Niin katos nyt, mä unohdan, mistä mä olin puhumassa. Niin Petrasta olin puhumassa, joo, ehkä. Niin joo, ja Petran kanssa ollaan käyty tiistaisin aina lenkillä, mutta ei nyt talvella. Hei, täällä Annina kysyy, mikä on sun suosikkiosa alue draaman ja näyttelijän työn opiskelussa? Mikä on mun suosikkiosa alue tässä opiskelussa? No, mä tykkään kyllä noista dialogien tai monologien tekemisestä, niin kuin semmoisista. Joo, niistä mä tykkään kyllä tosi paljon, on tykännyt. Ja improsta mä tykkään tosi paljon. Mä tykkään tosi paljon myös semmoisesta vähän vakavammasta improsta, että missä pääsee tutkiskelemaan jotain vähän syvempää teemaa sit kanssa. Sitten mä tykkään ihan sikana noista kaikista liikeharjoituksista, ääniharjoituksista. Joo, kaikesta, mikä niin kuin avaa mua enemmän näyttämöllä ja avaa mua enemmän vastanäyttelijälle, yleisölle. Joo. Suosikkialueita on kyllä monta. Ja jotkut asiat, jotka tuntuu vaikeammalta, niin niistäkin voi tulla sit suosikkialueita, kun niitä vaan itsepitoisesti treenaa. Mut joo. Se on kyllä siistiä, kun pääsee niin kuin tekemään työstään sitä tekstiä. Joo. Ja alussahan se saattaa olla tosi raskastakin on usein, että kun joutuu sitten tekemään isostikin sitä roolityötä, se taustaselvittelyä, niin eihän sitä aina jaksaisi, että joskus alkaa vituttaa, kun on niin paljon, mitä pitäisi tehdä ja tietää, että. Mutta sitten kun tietää, että miten sitä hyötyy sit siinä esitysvaiheessa, niin kyllä se yleensä sitten itse ainakin on motivoinut
paljon. Toivottavasti vastasin kysymykseesi, Anniina. Joo, mutta tää lattialla oleminen on kyllä ihanaa. Siis on niin onnekasta, että ei tarvi istua tosiaan kattoilla kulpetilla. Et saa olla lattialla ja venytellä. Ja tässähän menee joku ihme suoni tulee. Pitäisikö nyt tosta? Joo. Olin tosiaankin sitten jo Petran tunnit on ollut ihan niitä puolen vuoden ajan, että ollaan tosi paljon kyllä niin kuin avauduttu ihmisinä ja löydetty kehoyhteyttä ja työstetty sit niitä roolihahmoja dialogeista ja monologeissa. Ja sit mä oon tykännyt Petran ohjauksessa tosi paljon henkilökohtaisesti kanssa, että siitä on ollut ihan tosi iso apu, että on saanut sit tulla ohjatuksi muiden niin kuin edessä, niin siinä saa sit kanssa jännitystä kanssa sitten työstettyä samalla. Niin, ja sitten Anita on meidän toinen opettaja. Anita opettaa keskiviikkoisin ja torstaisin. Ja Anitan kanssa me ollaan tehty Teakin kursseja, impro ja näyttelijän työtä. Ollaan kans improssa ollaan tehty ihan perus impro-leikkiharjoituksia, lämmittelyharjoituksia, paljon leikitään, pelataan ja tehdään erilaisia improilukohtauksia. Ja sitten just pari viikkoa sitten, tai tuossa joululomaan päättyikin sitten Anitan opettama näyttelijän työ kurssi, missä päätettiin kolmekin semmoista lyhyehköä dialogin pätkää sitten valmistaa kurssin aikana ja esitettiin sitten täällä Portsissa. Tehtiin muun muassa Shakespeareilta tehtiin sitten muutamat. Joo, itse olin tässä Macbethissä. Ja siellä on yksi opiskelija tuolla vielä tekee jotain tuolla toisessa huoneessa. Heilutin Macbeth tosiaankin, niin oli haastava ja vanhaa kieltä, niin ei tuntunut ihan helpolta alkuunsa, mutta kyllä siinäkin kun vaan veivaa sitä ja toistelee ja tutkii tekstiä enemmän ja enemmän, niin sitten yhtäkkiä huomaa, että sitä onkin, alkaa olemaan aika mukana siinä hahmossa. Ja perjantaisin meillä on sitten Markuksen tunnit, ja Markus on ohjannut tosi paljon kans sellaista aika paljon semmoista mindfulnessia, keho-mieliyhteyttä, liikeharjoittelua, leikkiä, improa, liiketanssia, yksin, pareittain, pienryhmissä, liikkumista. Joo, ja sitten Markuksen kanssa ollaan kans menty muutamaa dialogia sitten treenattu ja ollaan vähän perehdytty myös tuohon filminäyttelemisen saloihin. Ja huomaan, että täällä on paljon uusiakin ihmisiä liittynyt joukkoon, niin jaahas, täällä tulee kysymys sitten Anniinalta. Mitkä asiat tekee hyvän näyttelijän? Joo, se onkin monipuolinen kysymys. Siihen ei varmastikaan ole ihan yhtä oikeaa vastausta, koska jokaisella taiteen kokijalla, katsojalla, yleisön jäsenellä on oma mielipiteensä siitä näyttelijän suorituksesta, esityksestä. Ja se voi myös vaihdella niin päivästä päivään. Sä oot niin hyvä, kun se sun viimeisin esitys tai elokuva tai sarja tai tuotanto. Mitä mä itse henkilökohtaisesti mietin, mikä tekee hyvän näyttelijän. Niin. Sellainen tietynlainen säteilyvoima, joka herää tekstistä, kun tekstissä esiin ja katsoja
samaistuu siihen toivottavasti. Semmoinen tietynlainen monipuolisuus siinä ilmaisussa, näyttelijän ilmaisussa. Mutta on myös monia näyttelijöitä, jotka ei välttämättä ole niin laajalti siinä, nyt mä menen sekaisin sanoista, jotka voivat olla rajatumpiakin siinä omassa ilmaisuvoimassaan. Et onko sellainen näyttelijä sitten parempi, jolla on laajempi ilmaisuvoima, kapasiteetti kuin sellaisella, jolla se on rajatumpi, niin se on hyvä kysymys. Et sekin, että jos hio jotain tiettyä tyyliä, niin sekin voi olla tosi hyvää ja voimakasta. Mikä tekee hyvän näyttelijän? Se, että on, sulla on mieli auki, sä oot tosi reaktioiva. Sä pystyt reagoimaan, sä pystyt heittelemään sitä palloa sun vastanäyttelijälle. Et hyvä näyttelijä pystyy kuuntelemaan, mitä sulle sanotaan, ja vastaamaan siihen luonnollisesti. Joo. Ja jonkinlainen hyvä tunneilmaisu, kyky, taju niistä tunteista. Mun mielestä hyvä näyttelijä tuntee ne tunteet kehossaan ja pystyy kehon kautta, pystyy kehollistamaan sen tunteen ja sen tapahtuman myöskin vastanäyttelijälle ja sille yleisölle. Joo. No nää on näitä mun mietteitä. Toivottavasti mä vastasin sun kysymykseen. Mut tää ei ole niin yksiselitteinen kysymys, että mikä tekee hyvän... Moikka! Sieltä yksi lähti kotiin. Mikä tekee hyvän näyttelijän? Harjoittelu. Paljon pystyy harjoittelemalla tulemaan hyväksi näyttelijäksi, mä uskon siihen. Jos on halua ja tahtoa ja intohimoa siihen. Mikä tekee hyvän näyttelijän? Semmonen leikkimielisyys, lapsenmielisyys, että jos sitä pystyy säilyttämään, niin se on iso osa sitä hyvän näyttelijän työtä. Joo. Tosiaankin täällä ollaan täällä Heon näyttelijän työ draamalinjan tiloissa tänään. Mikä päivä tänään on? Torstai. Tässä on tää meidän päätila. Mä voisin vähän kävellä. Täällä ei olekaan nyt enää ketään muita. Tässä on sitten tämä ovi, mistä me tullaan aamuisin. Ja meillä on toi perimmäinen tila tuolla sitten vielä. Siellä on äänierissä, että siellä usein joku laulua harjoittelee. Ja kyllä tässäkin on aika hyvä äänieristys. Täällä on piano. Ai, täällä on TV. Tätä me ei ole kyllä ikinä katsottu. Ja sitten täällä on niinku aika paljon mun vaatteita. Mä tulin ekalla viikolla, mä aloin vaan laittamaan tänne kaikkia omia vaatteita. Mutta sit mä oon kirjoittanut tänne mun nimeen, sit mä oon tuonne jotain omia henkareita. Ja sit, niin. Joo, mutta saa sinne muutkin jättää vaatteita, mutta musta niin ihanaa, että saa vaatteet laitettua johonkin. Sitten täällä on kaksi vessaa. Musta on kiva, että on kaksi vessaa. Aina tärkeä. Ja täällä on sitten jääkaappi, mikä on enemmän vissiin opettajan käytössä. Ja täällä on sitten tällainen siivousvarasto. Tääkin aika tilava tää siivousvarasto. Täällä on kaikkia siivousvälineitä. Sitten täällä vielä tää perimmäinen luokka. Ja tää on tosiaan aika aikaista ääni edistetty tää kolmas luokka. Niin täällä voi vaikka huutamista tai
kovaa laulamista sit treenata, niin kukaan muu ei kuule. Siellä muutama liitto taas joukkoon. Hei, hei, hei. No niin. Mä laitan tän tästä sitten kiinni. Ja laittakaa vaan hei kysymyksiä, jos tulee jotain opiskeluun liittyviä kysymyksiä. Huomaan, että tulee, että on puhunut niin paljon tänään, niin alkaa suuta vähän kuivua, niin tarvitsen ottaa vähän vettä tosta. Mut täällä aika usein, niin kun täällä saa 8 tosiaankin jäädä treenailemaan, niin itse on tosi usein täällä treenannut aika myöhäänkin. Hei, tää tuli taas Annilta kysymys, katsotaas. Miten rohkaisisit Oulussa asuvaa nuorta, joka haaveilee näyttelijän urasta lähtemään opiskelemaan? He on. Joo. Miten mä rohkaisisin? Meillä on täällä yksi on ainakin sieltä Oulun suunnalta ja muutama muukin on muistaakseni tullut pääkaupunkiseudun ulkopuolelta. Niin joo, täällä Heossahan on noin hyvät asuntolat ja täällä opiskeluun, niin täällä kuuluu aamupalaa, lounas ja illallinen. Sitten muistaakseni kuuluu siis tai kuntosalin uimahallin käyttö kanssa. Ja mun mielestä täällä on tosi paljon samanhenkisiä luovia ihmisiä, että kun tänne tulee vaan rohkeasti, niin eka viikko saattaa tuntua pelottavalta, mutta sitten täällä kyllä tutustuu tosi paljon ihmisiin, kun kaikki haluaa kuitenkin tutustua uusiin ihmisiin ja verkostoitua. Tai ei kaikki, ei tarvii, joskus ei jaksa. Se on itsellekin välillä vaikeaa siis tutustua uusiin ihmisiin. Niin sanoisin vaan, että tänne vaan, kaikkia jännittää kuitenkin ja eteenpäin voi vaan mennä eikä taaksepäin, silleen mä sano. Omasta kokemuksesta mä en ole alun perin helsinkiläinen, mä oon alun perin Tampereelta, mutta mä oon asunut Lontoossa kans monta vuotta, niin olen sinne aikanaani lähtenyt matkalaukulla, taksilla, lentokentälle, lumihankikenkieni alla ja oli tosi pelottavaa ensimmäiset kuukaudet, mutta mitään en kadu, mitä on elämässä tehnyt, että kaikki tommoset muutokset, niin kyllä ne on sitten loppujen lopuksi tosi hyviä. Ja mun mielestä Helsingistä pääsee Ouluun kuitenkin suhteellisen kivan nopeasti, niin pääsee kuitenkin perhettä ja kavereita, ystäviä sitten kattoon. Ja täällä on kyllä tosi hyvä tämä opetuksen taso ollut, että mä oon kyllä tosi tyytyväinen ja mitä me ollaan opiskelukavereiden kanssa puhuttu, niin ollaan kyllä oltu tosi tyytyväisiä tähän opiskeluun täällä Heossa täällä näyttelijädraamalinjalla. Että ihan tosi semmoinen inspiroitunut ja valoisa olo tästä nykyisyydestä ja tulevaisuudesta. Toivottavasti vastasin jollakin tavalla sinun kysymykseen, Anniina. Kysyn vaan lisää, jos voin vielä jotain vastata, mitä en tässä vastannut. Mutta täällä on kyllä lähes kaikki varmaan on, että ei tunne entuudestaan ketään, niin kaikki on siinä tavallaan niin kuin samassa veneessä, niin kyllä tänne kotoutuu aika nopsaan. Ja mun mielestä tää osa kallioa, missä me opiskellaan, niin tää on niinku mukavaa. Täällä on puistoja ja kaikkia kivoja kauppoja ja uimahallia ja mainitsin puistot jo, mutta et ratikalla ja metrolla. Mä sanon vielä ratikka, koska mä oon Tampereelta, niin mä en oo ikinä oppinut sanoa sporaa raitiovaunulla. Niin pääsee sitten kulkeen ympäri Helsinkiä. Niin tänne vaan. Suosittelen kyllä. Joo. Tosiaankin, joo. Täällä sitten on jo tosiaankin ollaan tässä pääsalissa. Ja hei, mä en olekaan näyttänyt meillä on tällainen rekvisiitta. 2 huonetta itse asiassa. Ne on täällä sermien takana. Tänne tulee valotkin jostain. Täällä on kaikkea. Pitäisköhän mun kääntää tää kamera. Ih, mä käännän tää hetkeksi. Joo, tänne. Täällä on kaikkea tarpeistoa. Tarvittavaa, mitä voi sitten käyttää noihin
dialogiharjoituksiin esimerkiksi tai johonkin improvisaatiojuttuihin. Ja toki näitä voi sitten soveltaa myös koulun jälkeenkin, kello 14 jälkeen, jos haluaa tänne yksikseen tai jonkun opiskelijakaverin kanssa jäädä treenailemaan, missä sieltä tulee valo, täältä tulee valo. Täällä on ihan törkeän paljon kaikkea vaatetta ja täällä on sitten lappuja kirjoitettukin näin. Siellä on kaikkea huivia ja pitkähihasia paitoja ja takkeja. Muistan, täällä on tätä takkia käyttänyt yhdessä monologiharjoituksessa. Joo. Niin siis mä käännän tän uudestaan. Noin. Laitetaan täältä nämä valot pois sitten. Mistä se oli? Täällä. Katos. Yhdellä kädellä kokeile. Täältä. Noin. Tosta ja... Noin. Laitetaan toi vielä tosta. Noin. Tervetuloa sinne kaikille uusille liittyjille tänne draama- ja näyttelijän työopiskelija. Minun nimeni on Janne Heikkilä siis, niin olen täällä vastailemassa nyt tässä iltapäivällä, jos teillä tulee jotain kysymyksiä tähän opiskeluun liittyen täällä HEOssa, niin laittakaa vaan rohkeasti. Mä otan vähän tässä vettä, kun tulee niin, oi, tätä siihen juomaan. Ihan vaan kivennäisvettä, ei ole mitään alkoholia. Joo, tää onkin tämmönen aika aikainen ajankohta, tää 2:30 aikaan, niin moni varmaan vielä onkin töissä. Mutta et kiva, että tän voi sitten katsoa vielä jälkeenpäinkin. Joo. Mutta tosiaankin puoli vuotta olen nyt täällä opiskellut ja ensi viikolla me aloitetaankin sitten Petran kanssa treenaamaan meidän kevään näytelmää. Ja me tehdään Vampista, Stefan Salteen taisi olla Vampin kirjoittaja, niin tehdään siitä improvisaatiotekniikoita hyödyntäen, niin näytelmä sitten tonne HEOn kultafestareille. Ja nämä HEOn kultafestarit on huhtikuussa pari viikon ajan, järjestetään täällä Kallion seudulla sitten erilaisia tapahtumia, jossa on sitten musiikin opiskelijoita ja sitten draamalinjalaisia ja sitten muistaakseni elokuva- ja TV-linjalaisilta tulee sitten nämä lyhyt elokuvat, missä itsekin olen ollut sitten näyttelemässä muutamassa. Että nämä on ollut tämmöisiä ekstroja sitten, ekstra projekteja, että se on niinku tosi paljon itsestä kanssa sitten kiinni, että mihin ekstra projekteihin on itsellä rahkeita lähteä mukaan. Et paljon on itsestä kiinni, että miten ehdottaa yhteistyötä muiden elokuvalinjalaisten kanssa. Joo, siellä tulikin en tiedä kukas tuo Sarsku on, mutta joku opiskelijakaveri ehkä Vampin edistymistä voi seurata HEO-draamatililtä. Joo, siellä meillä on tosiaankin, me ollaan jakauduttu useampaan pienryhmään, jokaisen lasten oma vastuualueensa, että siellä on markkinointi, ääni, valot, musiikki, puvustus, lavastus, tarpeisto, tämmöisiä, niin ollaan oltu aika aktiivisia myös tuolla TikTok. Mulla käy aina ton TikTokin kanssa, kun siis mä oon enemmän niin kuin ollut TikTokia. Eikö se ole TikTok se bändi? Joo, TikTokia kuunnella joskus. Nolla on, eikä oo. Tai siis silloin, kun oli niin kuin TikTok oli, kun oli yläasteella, niin silloin
olihan se vähän semmoinen, ja en mä tiedä, nyt mä puhun jotain, ei tää liity tähän TikTokiin. No mutta tää on tällaista hauskaa tällaista sivupolkua sitten. Joo, todellakin niin ensi viikolla aletaan sitten treenaamaan Bambia. Ja meillä on sitten kirjoittajatiimi sitten, jotka ovat sitten kirjoittaneet tätä puhtaaksi sitten näytelmämuotoon tätä meidän näytelmää sitten siitä kirjan pohjaten. Joo. Alan huomaan, että sekoan tässä vähän sanoissa, kun tällainen höpisen tässä näin tälle ruudulle, vaikka siellä onkin sitten ihmisiä, niin onhan tää vähän erilaista puhua tälleen tässä ruudulla. Ja kysykää tosiaankin, jos tulee mieleen jotain, mitä haluaisitte tietää. Tänne on nytten uusia ihmisiä liittynyt. Hei, nytten Annina kysyy, mitä tässä lukee? Voiko he on työharkassa päästä esiintymään replikoivaan roolin esimerkiksi TV-sarjaan? Joo, hyvä kysymys. Joo, eli työharjoittelujakso meillä on sitten toukokuussa. Nämä työharjoittelupaikat on tosi paljon itsestä kiinni, että ne pitää itse hankkia. Ja jos on yhteydessä tuotantoyhtiöön, niin kaikkihan on mahdollista. Että sanoisin, että ihan susta riippuu itsestä, että sähän voit sitten ihan koska tahansa olla yhteydessä sit tuotantoyhtiöihin tai ohjaajiin. Jos sua sitten kiinnostaa se polku, niin ilman muuta, mutta kaikki on mahdollista. Sehän on vaan rohkeudesta ja uskalluksesta kiinni, että kannattaa, sanoisin, että kannattaa vaan rohkeasti suunnata sitten sinne suuntaan, joo, mutta varmasti mahdollista, mutta en osaa muuten luvata, mutta paljon on monenlaisia eri projekteja varmaan meidänkin opiskelijoiden keskuudessa, että sitten on myös paljon näitä pääsykokeita tuossa toukokuussa vielä, niin en muista, onko vielä kesäkuun puolella kans pääsykokeita, mutta varmaan moni niihin kanssa sitten valmistautuu. Ja silloin työharjoitteluaikana, mikä on silloin toukokuussa tosiaankin, niin silloin voi työstää jotain omaa projektia, voi tehdä koulukaverin kanssa jotain yhteistä näytelmää, voi kirjoittaa, voi tehdä improon liittyen, voi mennä johonkin teatteriin harjoitteluun, tuotantoyhtiölle, jos haluaa kirjoittaa, niin voi mennä jollekin käsikirjoittajalle harjoitteluun. Joskus voi olla, että harjoittelupaikat haluaa pidemmän harjoittelujakson kuin kuukauden, niin se on sitten varmasti itsestä kiinni, että jos haluaa jatkaa sitä harjoittelua sitten toukokuun yli. Joo. Mut joo, tässä ollaan taas tässä, tää on ehkä tää mun lempitila, tää missä on nää isot ikkunat. Eli me ollaan täällä kolmannella linjalla, niin näyttelijätyön draaman harjoittelutyötila. Tässä on tämmönen rauhallinen sisäpiha. Ei ole ihan kadulle ikkunat. Tuolla on tosiaankin kuvataideopiskelijat tuolla yläkerrassa. Sieltä tuli Inalta kysymys. Teettekö yhteistyötä muiden linjojen kanssa? Joo, tehdään. No, mä oon itse henkilökohtaisesti tykännyt eniten elokuva- ja TV-linjan kanssa tehdyistä yhteistyöprojekteista. Et me itse asiassa aloitettiin heti aika aikaisin syksyllä, niin meillä oli sellainen viikon jakso, että noi elokuva- ja TV-ryhmäläiset tuli tänne tilaan ja meillä oli sellainen pieni dialogin pätkä, me pienryhmissä viikon aikana
treenattiin ja kuvattiin sitten nämä kohtaukset. Ja he sitten tuotantotiimeissään sitten tekivät editoinnit ja muut hiomiset sitten. Niin se oli heti silloin syyskuussakin, taisi jopa olla siis lokakuussa. Ja sitten meillä on just pari viikkoa sitten kuvattiin itse asiassa taas noi ETV-laiset tuli tänne yksi maanantai. Ja perjantaina sitten me kuvattiin sitten heidän kirjoittamien tekstien pohjalta pienet kohtaukset. Ja oli ihan tosi tosi hauskaa. Sitten muuta yhteistyötä, animaatio-opiskelijat, jos sua kiinnostaa, sä voit olla itse yhteydessä heidän opettajaan, jos sä haluat käyttää, että sun ääntä käytetään jossain heidän animaatiossaan. Se on mahdollinen yhteistyö täällä. Ja sitten tietenkin tuohon meidän Bambi-näytelmään, niin grafiikka-opiskelijat tekee meille julistetta. Ja sitten nyt en ihan muista, mitä kaikkea siellä on sitten yhteistyötä vireillä, mutta varmastikin nämä valokuva- ja linjalaisten kanssa voi jotain yhteistyötä tehdä. Et mä oon itse huomannut, että jos mä vaikka yhteen open stage-juttuun kouluun, missä laulettiin yksi biisi, niin mä tarvin säestäjää, niin sit mä olin noihin musiikkiopiskelijoihin yhteydessä, niin sieltä mä löysin sitten kitaristin itselläni. Niin kyllä, sitä yhteistyötä löytyy. Ja täällä sama 8800 kysyy, minä ennen olin siellä koulussa, missä se koulu on nyt? Joo, tää on, mitä sä opiskelit täällä? Tää on kolmas linja, olisiko seitsemän tää osoite, missä me ollaan draama- ja näyttelijän työ opiskelijoiden kanssa. Ja, niin ja sitten tosiaankin tuolla yläkerrassa on noin kuvataideopiskelijat. Sitten Kirstin kadulla on sitten tuo pääpaikka, missä on sitten muut opiskelijat. Niin. En osaa sanoa, kuinka kauan tämä on sitten tässä kolmannella linjalla ollut, mutta täällä me ollaan. Ai siellä tuttukin Nikokin liittyy joukkoon. Kiva, että on täällä tuttujakin. Ja tosiaankin kysykää vaan kysymyksiä multa, jos herää jotain. Ollaan tässä nyt vielä jonkun aikaa sitten. Jos siellä on joku, joka on ihan alusta asti ollut, niin voi olla, että joutuu kuulemaan näitä samoja asioita useamman kerran. Tosiaankin aloitin tässä elokuussa nämä näyttelijän työ- ja draama-opinnot täällä HEOssa ja puoli vuotta nyt on takana ja olen tykännyt ja viihtynyt tosi paljon. Ja täällä on tosi mukavia ihmisiä, kavereita, koulukavereita ja meillä on syviä keskusteluja ja bondataan hyvin myös tuntien ulkopuolella ja on semmoinen tosi turvallinen ja salliva ilmapiiri. Joo, ja myös niin kuin opettajien keskuudessa. Joo. Et tuntuu, että saa niin kuin olla oma itsensä. Et välillähän tulee sit niitä purskahduksia. Ja on ihanaa, että sit voi niin kuin puhua niistä vapaasti. Ja et tuntuu, että muut ymmärtää ja kuuntelee. Niin se on ollut tosi ihanaa täällä opinnoissa. Siellä sama sanoi, että minä opiskelin suomen kieltä, mielestäni se oli paras koulu. Kiva joo, sulla onkin hienosti osaat suomea, niin se onkin vaikea kieli. Mut kiva kuulla, että olit niin iloinen sitten opinnoistasi. Joo, täällähän on myös joo sitten, nyttenkin on sitä suomen kielen opiskelijoita tuolla päärakennuksessa, niin heitäkin siellä sitten välillä näkyy. Niin tää on kyllä ihana paikka tää HEO siitä, että täällä voi noin montaa asiaa opiskella. Että täällähän voisi ihminen viettää vaikka kuinka monta vuotta, et kun on noin paljon kaikkea kivaa, mielenkiintoista, yleissivistävääkin aihetta.
mitä tästä, sieltä Marina kysyy, mitä tästä opiskelu, että mitä opiskelen, tarkoitatko? Opiskelen draama- ja näyttelijän linjalla ja opiskellaan teatterin tekemistä, filminäyttelemistä jonkun verran, improvisaatio, liikeharjoituksia, tanssia, kehollista ilmaisua, monologeja, dialogeja. Ja nyt meillä on näytelmä Bambi tulossa sitten huhtikuussa, niin tervetuloa kaikki katsomaan. Siitä on tulossa ihan sairaan hyvä. Me ollaan niin hyvä tiimi ja me ollaan tosi innoissamme kyllä kaikki tästä kevään näytelmästä. Niin seuratkaa siellä Heodraama, joo, taisi olla IG-osoite, niin siellä me päivitetään sitten kuulumisia. Ja Marina sanoo, että minä opiskelin laulalukia. Siis niinku laulamista vai? Joo, että täällä on paljon sitten opiskelijoita, jotka on ollut heossa aikaisemminkin, niin tänne kyllä mielellään tulee uudestaan. Ani laulu, joo, no niin, ihanaa. Joo, siis mä oon kanssa opiskellut laulajalinjalla, mä olin viime vuonna laulajalinjalla. Ja tykkäsin siitäkin, joo, siistii. Tykkäsin laulajalinjastakin tosi paljon. Ja laulu ja teatterihan on vähän aika paljon sitä samaa maata. Niin mä oon itse kokenut hyödyllisesti, että mä oon niinku keskittynyt yhteen aihealueeseen yhden vuoden ja nytten keskityn tähän näyttelemiseen tämän toisen vuoden ja katsotaan mitä sitten tapahtuu, kun koulu loppuu. Mut nyt on semmonen tosi innostunut ja odottava fiilis, että tänne on vaan niin kiva aina tulla tänne kouluun, kun täällä on aina niin ihanaa. Kyllä. Olen ollut kyllä tyytyväinen näistä näyttelijäopinnoistani. Annina kysyy, kuinka yleistä on, että työllistyy näyttelijäksi suoraan heosta? Joo, tästäkään ei varmasti ole mitään tilastoja olemassa. Et riippuu tosi paljon siitä oma-aloitteisuudesta, sanoisin, ja siitä, miten valmis on tekemään erilaisia yhteistöitä, haluaako työllistyä filmiproduktioihin vai haluaako työllistyä näyttämölle vai haluaako tehdä jotain kaikkea sitä ja jotain muuta, haluaako lähteä jatkaa opetustyöhön, moni voi innostua opetustyöstä he vuoden jälkeen. Se on sellainen, tämä taideala on sellainen, että mä itse näen, että mä oon täällä koulussa niin kun, tosi tärkeää, että saa sen niin kun, että se on se palo näytellä ja se tuntuu mukavalta ja se mielellään tuntuisi katsojastakin vielä joskus mukavalta, niin siitä lähtee ponnistaa sitä, että paljon on tietenkin muitakin innokkaita ja mä itse näen tämän silleen, että mä en välttämättä saa 10 000 euroa heti kesäkuussa mun tilille näyttelijänä, mutta projekteja on nytten jo tässä muutamia ja jatkuukin sitten projektit tää koulunkin jälkeen, niin ei jää silleen ihan tyhjän päälle, että saa jatkaa näyttelemistä sitten kuitenkin. Ja on paljon kaikkia omia ideoita kanssa, että niitä voi lähteä sitten kanssa aina, että jos ei työllisty jollekin toiselle, niin sitä voi itsensä kanssa työllistää.
Et meilläkin on vaikka muutama, jotka on tosi intohimoisia ohjaamisesta, niin aina voi laittaa pienen sellaisen oman poppoon teatteriporukan pystyy ja työllistää itteensä ja voi hakea aina jotain apurahaa sit kanssa näillä projekteilla. Mutta toivottavasti vastailin sun kysymykseen, Anniina. Mut mun mielestä tärkeetä on säilyttää jonkinlainen semmonen elämänmyönteisyys ja optimistisuus. Aina ei ole kaikki hetket niin helppoja ja tässä työssä pitää myös niin kuin tottua siihen, että tulee hylätyksi ja tottua siihen, että sulle sanotaan ei ja sulle lyödään ovi päin naamaa. Ja se, että kun sä haet erilaisiin rooleihin, niin se, että ei ota sitä liian vakavasti, että ei ota sitä liian itteensä, että sua ei ole nyt valittu tähän, että sä olisit jotenkin huono, mitä sä teet, vaan että sitten on vaan joku toinen ollut just hahmona, henkilönä parempi just siihen rooliin. Että sit sullekin tulee joku rooli jostain toisesta tuotannosta. Niin, siellä muutamia liittyy kanssa sitten uusia. Joo. Ja tosiaankin, niin mä oon tässä jo aika paljon höpötellyt, niin kysykää vaan lisää, hei, jos teillä on jotain, mikä teitä kiinnostaa näissä näyttelijädraamatyön opinnoissa. Mä vähän vielä kävelen tässä tilassa, niin näette vähän, saan itsekin vähän jaloille liikettä. Mutta jotain tosiaankin, kun täällä on 3 tilaa, niin täällä saa semmoista omaa rauhaa sit kans välillä, jos kaipaa. Tai jos tuntuu, että joku harjoitus on liian raskas itselle vaikka henkisesti, niin voi tulla tänne johonkin pimeeseen huoneeseen vähäksi aikaa. Ja siellä Iina kysyy, mikä on ollut haastavinta opinnoissa? No, täytyy sanoa, että paljon puhutaan siitä, että miten jotkut tekstit, että miten voi joku tommosen niin kuin pitkän tekstin niin kuin opetella ulkoa, niin siinä saa kyllä prosessiin luottaa. Että mä oon sitä mieltä, että kyllä kuka tahansa pystyy niin kuin tekstikö tekstin oppiin ulkoa, mutta toisella se käy niin kuin nopeammin ja toinen vaatii enemmän aikaa siihen opetteluun. Et tekstin opettelu on ollut haastavaa. En mä sanoisi, onko se haastavinta ollut. Välillä ehkä ton työelämän ja opiskelun saattaminen yhteen ja sit vielä siihen niinku henkilökohtainen elämä ystävien kanssa, vapaa-aika. Et jaksaa, ettei ole uupunut, niin se on ehkä yksi haastavin osa-alue ollut tässä opinnossa, mutta se nyt ei liity opintoihin varsinaisesti, mutta liittyy nyt kuitenkin, että jos mieli on virkeä, niin silloin jaksaa antaa itsensä enemmän ja pystyy tekemään paremmin sitten sitä näyttelijän työtä siinä lavalla. Mutta kiitos Iina kysymyksestäsi. Siellä muutama liittyi kanssa. Ollaan tosiaankin täällä Kalliossa 3. linjalla. Musta on ihanaa, kun nyt alkaa kevät. Tai tänään alkoi helmikuu. Miten pitkälle talvi menee? Mistä se on? Musta on ihanaa, näkyykö se sininen taivas? Ei ehkä. Täältä näkyy sininen taivas. Ehkä se. Niin, musta on ihanaa, että kevät tulee. Annitsalta tuli Anninalta kysymys. Mun tarvii tulla tänne seisoma-asentoon. Tunnetko henkilökohtaisesti salkkareissa näyttelevää Aksel Miljamia? Hän on käynyt Heon draamalinjan.
täytyy sanoa, että en kyllä tunne henkilökohtaisesti, ja, mutta on käynyt heon draamalinjan. Sehän on kiva kuulla. Mä oon niinku ymmärtänyt, että täällä on aika monta menestyvää näyttelijää on käynyt täällä heossa ja muutenkin heossa ylipäätään on paljon omilla aloillaan menestyneviä ihmisiä aikanaan aloittanut täältä heosta, mutta kiva kuulla, että hänkin on käynyt tämän heon draamalinjan. Joo, kyllä tää varmastikin on monelle semmonen tosi hyvä aloitus, keskikohta, vähän riippuu. Monet meidän opiskelijoista on tehnyt teatteria monta vuotta ja jotkut ei ole tehnyt ja jotkut on joskus tehnyt. Ja täällä me sitten ollaan kaikki yhdessä ja inspiroidutaan myös toisiltamme. Tässä on ovi tässä vieressä, josta noin yläkerran noin kuvataideopiskelijat tulee ylös ja lähtee pois, niin tässä joskus hauska ottaa tällainen katsekontakti, tämmönen niin kuin naapurikyttää. Ja ei siellä taida tähän aikaan enää olla kukaan, mutta kuitenkin. Joo, mutta onpas tässä ollut kiva iltapäivä viettää teidän kaikkien kanssa ja kysykää vaan, jos tulee vielä jotain kysymyksiä. Mut joo, tää on tää portsi heossa kolmannella linjalla, draamalinja. Ja on ollut kyllä tosi kiva puoli vuotta täällä opiskella. Ja paljon on kyllä oppinut ja en yhtään kyllä kadu, että aloitin tän opiskelun. Niin sit se pitää muistaa sanoa, että ruoka on ihan sairaan hyvää. Meillä on kello 11-12 joka päivä meillä on ruokailu. Niin siellä on aina monta eri kasvisvaihtoehtoa ja sitten liharuokaa ja sitten salaatteja on useita ja sitten jälkiruokaa on harvinaisen usein. Tänään oli jotain appelsiiniriisiä ja sitten siellä on tosi monena viikkona on ollut siis semmoisia niinku irtokarkkikippoja, siis koko pöydällinen, missä on kaikki irtokarkkeja, missä saa sitten ottaa. Sitten leipä on aina ja se on aika usein vielä semmoista niin kuin lämmintä, kaikkia sämpylöitä, niin se on kyllä ollut ihanaa. Niin, ja sitten mä tykkään siitä kanssa, että tuolla päärakennuksella niin siellä voi tulostella, jos on jotain kouluun liittyviä juttuja, niin sieltä voi tulostella ja monistella sitten, niin se on kiva semmoinen etu. Sitten tietenkin, jos sä asut siellä asuntolassa, niin sitten sulla kuuluu aamupala. Ja sitten sulla kuuluu tää lounas, mikä mullakin kuuluu, ja sitten illallinen vielä. Mut sit mä, joka asun koulun ulkopuolella, en asu asuntolassa, niin mä maksaisin sit sitä iltaruuasta jotain 4 euroa about. Niin sekin on mun mielestä ok. Ja se on niinku 4 aikaan sitten se iltaruoka. Ja kysykää vaan tosiaan, jos tulee vielä jotain mielen päälle. Siellä onkin ollut mukavia, mielenkiintoisia kysymyksiä ja monta tähän mennessä. Mistähän tässä näkee, että ketä kaikkia täällä on, kun tuossa näkee joku silmä, kuka katsoo, niin täältähän näkee. Joo, on täällä ainakin 4 ihmistä sitten. Joo, kiva. Niin mutta tänne tulee näköjään, sieltä tuli muutama lisää sitten. Ja joo. Mitähän mä tässä vielä sitten keksisin? Tässä on hyvä, kun tässä on vähän tämmönen peili, voi vähän peilata itteensä samalla. Pitäisköhän alkaa pitää tällaisia livejä vähän useamminkin. Tää on aika kiva tämmönen, tässä ollaan nyt yli tunti höpötelty, että semmonen joku vartin, puolen tunnin live voisi olla kans aika hauska. Sehän voisi kaikenlaista sitten höpötellä. Joo. Tuleekohan mulla nyt vielä mitään mieleen? Kysykää vaan, jos tulee vielä jotain kysymyksiä.
Joo, mä varmaan vielä tänään vähän tota laulua jään treenailemaan tänne, kun kello on nyt 3:30, niin tota, kävin laulutunnilla eilen ja tota, sieltä sai, välillä on sitten käynyt laulutunnilla koulun ohella, jos on jaksanut, niin sieltä on saanut hyviä vinkkejä sitten tuohon laulamiseen. Me ollaan aika paljon laulettu täällä draamalinjalla kanssa. Enemmän tuossa syksyllä ja alkutalvesta, että nyt ollaan vähemmän laulettu, mutta täällä on paljon innokkaita laulajia kanssa. Et tuolla on piano, täällä on muutama, joka saa soittaa pianoa tosi kauniisti. Ja sitten me lauletaan niin kuin pienryhmissä aina jotain poppibiisejä. Siis mehän lauletaan aina välillä, kun me kävellään tuonne ruokalaankin, niin tota, me vaan lauletaan niin kuin jotain, no ultrapraatta me ollaan aika monta kertaa laulettu ja jotain BMMPtä. Niin se on ollut sitten hauskaa. Joo. Tässä on meillä nämä naulakot. Mä oon siis, missä on se mun henkari? Ja mä oon tuonut tänne mun oman henkarin. Se mun nimi lukeekin tuolla toisella puolella. Musta on niinku kivempi laittaa tollain henkariin toi takkiroikkuun. Ja sitten tuolla vielä jotain noita lenkkikenkiä, kun me vielä tota syksyllä Petran aamutunneilla, niin mentiin aina juoksulenkille, että semmoinen puolen tunnin juoksulenkki. Niin se oli mun mielestä tosi kiva tapa aloittaa toi aamu. Niin Annina sanoi, että ihanaa, että opiskeluihin sisältyy paljon laulu. Joo, siis niin mustakin on, joo. Siis laulun riemu, siis se on niin, tiedätkö, siis oli mitä tahansa niin kuin elämässä, niin laulu kuulee aina auttaa. Ja tota, ja se on ihanaa, siis kun täällä on niin monta, siis joka tykkää kans, todennäköisesti aina varmasti on niin kuin monta, jotka tykkää kans laulaa, koska mun mielestä näytteleminen ja laulaminen on niin kuin niistä samaa genreä kuitenkin, niin tota, joo, ja sit just se, että opetuksenkin on kuulunut tosi paljon laulua ja ääniharjoituksia, puheharjoituksia, ja ne puheharjoituksethan myös treenaa sun laulua ihan valtavasti, että kun sä pystyt artikuloimaan selkeästi, niin sit sä pystyt laulamaan kauniisti kanssani, niin tota, ihanaa laulaa kyllä, joo, mä taidan kans vähän vielä treenata laulua, kun täällä on kiva silleen, kun ei ole niinku naapureita tossa, niin voi vaan tota, laulaa sitten täällä. Joo, ihanaa, että olette kysynyt paljon kaikkia kysymyksiä, ja kysykää vaan vielä, mä oon tässä vielä, mä oon vähän aikaa tässä vielä sitten, niin sitten kertomassa näistä mun opiskeluista. Joo, ja sit sekin ehkä tuli mieleen vielä, että monella sit kans saattaa olla niitä omia kiinnostuksen kohteita näyttelemiseen teatteriin liittyen, niin se on ihanaa, että voi sitten verkostoitua ja voi keskustella ja jakaa sitten niitä asioita koulukavereiden kanssa, mistä sitten nauttii eniten. Ja varmasti sitten löytyy just sullekin kiva koulukaveri, jonka kanssa sitten niinku jutskailla kaikista. Et mä itse olen niinku henkkohtaisesti huomannut, että mä tykkään vaan ihan tosi paljon olla ohjattavana. Niin sitten kun on joku, joka valtava iso palo ohjata, niin match made in heaven, ohjaa ohjattavaa. Ja kyllä mullakin on mielipiteitä ja on kiva suunnitella jotain pienempää esitystä, mutta sitten semmoiset niin kuin isommat skaalat, niin ihanaa, että joku muu ohjaa ja itse voi sitten vaan keskittyä siihen näyttelemiseen, niin tykkään siitä. Sitten, ja täällä on kanssa ollut tosi kiva, että täällä ollaan tehty erilaisia tekstejä, että ollaan tehty paljon vakavaa tekstiä ja sitten ollaan tehty myös komediaa. Ollaan tehty myös suomalaista Reko Lundénin tekstiä, tehtiin tossa just ennen joulua. Joulua oli ihan valtavan kiva tehdä niitä dialogeja, ja sitten Brechtilta ollaan tehty muutamia juttuja kanssa. Joo, kyllä mä sitä Macbethistäkin tykkäsin, Shakespeareista, että siinä menee aikansa, että pääsee siihen mukaan, mutta
Mut mun mielestä teksti kun teksti, niin kun tekee sitä työtä, että kyllähän se vaatii vähän sitä pohdiskelua ja niitä suhteiden miettimistä ja teemojen pohdiskelua, mutta sit se kyllä lähtee aukeneen sieltä. Ja mä katson, että tuliko sitä yläkerrasta joku edes. Ei se taisi olla joku naapuri vaan. Mähän on tämmönen naapurikyylä. Jos täällä laittaa niinku pimeäksi, niin sittenhän täällä voi kyylätä noita naapureita. Et aika usein näkee jonkun saman naaman, joka tulee tuolta yhdestä rapusta, tuolta kulmasta. Eikö? Mä näytän kameran. Tuolta tulee sellainen sama tyyppi, niin tulee aina välillä tuohon viemään roskia, niin on alkanut tuntea näitä naapureita kanssa. Sitten Annina kysyy siellä, onko sulla ollut draamalinjalla yhtään tylsää koulupäivää? No en sanoisi, että on ollut oikeastaan tylsää koulupäivää, että jotkut pienet hetket, kun on jotain teoriaa, siis niin kuin jos on joku tunti jotain teoriaa, sit istuu ja kuuntelee ja sit kirjoittaa, ja sit eikö tää ikinä lopu tää teoria. Vaikka tiedostaa, että se teoria on hyvää ja hyödyllistä, niin kun on vaan niin ihanaa, että saa olla niin kuin jaloillaan ja saa liikkua ja hyppiä ja pomppia ja kävellä ja huutaa ja nauraa, niin teen sitä mieluummin, kun istun ja kirjoitan, mutta vähän meillä on ollut niitä teoria-istuskeluja sitten loppujen lopuksi, että kyllä niistä jaksaa, että ei meillä niinku koko päivää ole ollut sitä istumista, että hyvin pieni määrä, että sitten ollaan kuitenkin tehty jotain hauskaa sitten sen lisäksi, että kyllä meillä kaikilla niinku kaikki tykkää täällä olla tehdä. Annina, se teatteriteoria kuulostaa just mielenkiintoiselta. Joo, ja on se ollutkin tosi mielenkiintoista. Ja sitten just, että jos sulla on itsellä sitä, että sä fiilistelet sitä ihan tosi paljon, niin sit, niinku, sit opettajalta saa myös niinku vinkkejä niihin niinku lisäkirjoihin. Toi Teakin ihana kirjasto on tossa kulman takana 5 minuutin kävelymatkan päässä, niin siellä ollaan käyty yhdessä ja sieltä saa sitten saa opettajalta paljon vinkkejä, että mitä kirjoja kannattaa sit lukea, jos haluaa tietää lisää, vaikka just jostain Shakespeareista tai Brechtista. Niin joo, ettei nekään nyt, joo, ei nekään ole ollut, mutta kun kysyt, että onko ollut yhtään tylsää koulupäivää, että et jos nyt jotain pitää sanoa, niin ne on joskus ollut vähän tylsiä, mutta kyllä mä siitäkin olen nauttinut, että on saanut sit syvennettyä sitä teoriapohjaa sitten historiasta, teatterihistoriasta ja eri tyylilajeista. Sieltähän voi löytyä sitten itselläkin jotain tosi yllättävää, että luulee, että joku ei ole itseä varten, mutta sitten se onkin. Joo, ihania kysymyksiä. Joo, ja nämä opettajat on ollut kyllä myös tosi inspiroivia ja ihanaa, että opettajille voi aina laittaa viestin sähköpostilla, he vastailee sitten, jos on jotain haasteita elämässä, elämään, ajan käyttöön liittyen, sairasteluja ynnä muuta, niin opettajista on aina ollut kyllä tosi iso tuki ja turva, että heiltä on aina saanut kyllä niin kuin mukavaa coachausta joo, että et kannattaa siitä omasta jaksamisesta huolehtia itse, että kyllä sitä paljon treenattavaa ja ulko-opeteltavaa tulee oleen, mutta sellaista se työkin tulee sitten oleen, että saattaa olla useita tuotantoja sitten työn alla samaan aikaan, niin sitä täällä kyllä saa tehdä, että saa monenlaisia hahmoja ja tekstejä tutkiskella samaan aikaan. Olen kyllä tykännyt siitä ja huomaa just, että paineen alla menee eteenpäin. Kun menee ja jatkaa ja tekee vaan, niin sitten tulee niitä palkintoja sieltä, kun on mennyt eteenpäin. Joo, sieltä tuli kauhean paljon jo uusia ihmisiä liittyi. Moi. Ollaan tässä ehkä jo loppuvaiheilla. Alkaa kuivuun kurkku, kun
olen puhunut tässä nyt tunti 15 minuuttia niin paljon. Ja saatiin tänään uudet sellaiset monologit, mitä alettiin treenailemaan tänään. Niin treenailen ehkä niitä ja lauluun vielä tässä jonkun aikaa. Ja kyllähän tässä on tosiaankin tää kahteen asti tää koulu aina kestää, mutta tänne saa aina jäädä kahdeksaankin asti sitten. Sieltä Anninalta tuli kysymys, että kuinka paljon draamalinjalla opiskellaan kameratyöskentelyä? Itseä kiinnostaisi eniten työllistyä TV-sarjoihin ja elokuviin näyttelyihin. Joo, mä oon kuule itekin huomannut ton saman palon tän koulun aikana. Jonkun verran, mut mun mielestä riittävästi, että on saanut sitä oppia ja virtaa siihen kameranäyttelemiseen. Ja me ollaan tehty, mulle itselle parhaat opetukset on ollut just noiden elokuva-tv-ryhmäläisten kanssa tehdyt produktiot. Ekstraproduktiot, mitä mä oon tehnyt. Et meillä oli yksi semmoinen lyhäri, mikä tulee sitten huhtikuussa ensi iltaan, semmoinen Halloween-juhlat. Kaksi päivää kuvattiin sitä, niin en tiennyt mitään oikeastaan, kun aloitettiin sitä kuvaamaan. Mä tiesin jotain, mutta tuntui, että opin niinku tekemällä tosi paljon, että tekemällä huomasi, että vitsi, että tää on tosi hauskaa ja osaa ja keskittyy vaan ja on läsnä siinä ja kuuntelee, mitä sun vastanäyttelijä sulle sanoo ja reagoi siihen. Antaa reagoida sitten silleen luonnollisesti. Joo, enemmän toki on näyttämme puolta, teatteripuolta, kun kameran takana olemista sitten, mitä tässä ollaan täällä koulussa, mutta siihen voi myös itse vaikuttaa, että opiskelijoilta kuitenkin kysytään myös mielipiteitä ja tarpeita. Että voi toivoa. Että mäkin lähetin sähköpostin joululomalla, että toivoisin lisää kameranäyttelytyöskentelyä, niin ollaan saatu muutamat workshopit siellä ja sitten on nämä extra duunit projektit sitten elokuva- ja TV-linjalaisten kanssa, niin ne on kyllä, niitä mä suosittelen, että niihin vaan itteensä tarjoamaan ja ehdottelemaan ja suunnittelemaan sitten yhdessä ja vetämään hihasta sitten niitä opiskelijoita, niin ilman muuta, joo. Mut mun mielestä tekemällä kyllä oppii parhaiten, joo. Mut on meillä ihan Markus ja Petra on meillä käynyt teorian kautta kans läpi näitä kameranäyttelemisen alkeita, joo. Varmasti on muitakin sitten opiskelijoita, jotka on kiinnostuneita, niin se on kyllä ihan oma lajinsa, joo. Se muakin kyllä kiinnostelee tosi paljon, joo. Hienoja kysymyksiä teiltä tullut, kyllä. Ollaan täällä Portsissa. Tähän on galleriatila sitten myöskin kultafestareiden aikaan, niin tulkaa sitten kattoon kuvataiden linjalaisten kauniita hienoja töitä tänne huhtikuussa, niin meillä on sitten tuolla leipätehtaalla meidän Bambi-produktio. Meillä on viitisen esitystä tuossa huhtikuussa, niin tuolla Heodraama IG-tilin puolella voitte seurata sitten lisää. Me päivitetään sinne meidän kuulumisia, niin, ja mä aloin sekoilemaan TikTokissa, niin mä en ole niitä TikTok-videoita siellä tekemässä, mutta meillä on Heodraamalaisten TikTok-innostelijat, niin päivittelee sinne kanssa meidän kuulumisia, ja siellä on erilaisia videoita nyt jo runsaasti, taitaa olla muutamia ainakin meidän opiskelusta, ja kysykää vaan vielä jotain, jos tulee jotain mieleen. Varmaan muuten tässä pikkuhiljaa laitetaan pillejä pussiin. Niin
kysykää vielä jotkut viimeiset kysymykset, jos tulee mieleen. Mut on ollut mukava iltapäivä teidän kanssa ja toivottavasti olette saanut vastauksia semmoisiin mieltä askarruttaviin kysymyksiin. Mulla ainakin on ollut hauskaa. Mä voisin olla tällainen chat-isäntä. Tää voisi olla tällainen kahden tunnin työkeikka, josta se saisi vaikka 2000 €. Niin tätä voisi tehdä silleen 4 iltapäivänä viikossa. Näyttelijän työn ohella. Onko se näin sellaisia chat-ohjelmia? Teksti-TV, onko teksti-TVtä vielä? Joo, mutta ihanaa kun kevät tulee ja tulkaa kaikki katsomaan meidän Bambia. Siitä tulee ihan sairaan hyvä. Nyt mä pyörin täällä. Oho. Mut jos ei teillä ihana tunnet enää muita kysymyksiä, niin mä kiitän kaikkia läsnäolijoita ja kuuntelijoita kovasti, kun olette jaksaneet kuunnella, mitä olen täällä höpötellyt. Ja toivottavasti tarttuu jotain mukavaa sieltä, niin sitten mieleen. Mutta lopetellaan tää iltapäivä sitten täältä Heo-draama-näyttelijän työ linjalta Portsilta. Kolmas linja kiittää, Janne kiittää ja mä sanon heipat kaikille ja laitan nytten off-tilaan itseni vähäksi aikaa. Hei, ihanaa talven jatkoa teille kaikille ja tulkaa opiskelemaan Heon ja katsomaan meidän Bambi-esitystä ja nauttikaa elämästä. Moi ja rakastakaa itseänne ja toisianne. Heippa!